Joo, terve pitkästä aikaa. Tossa nyt olisi tällainen aihe, kun kävin viemässä kaatopaikkakuorma ja siellä oli sitten metallijätettä, viskoin sinne metallilavalle, niin huomasin, että siinä on lavapohjalla tollanen stiilimoottorisaha ja sitten katsoin vähän tarkemmin, niin toi on niinku stiili 026, eli tommonen vanha 90-luvulta niin ammattikäyttöön tarkoitettu moottorisaha. Ja mä ajattelin, että näytti sen verran siistiltä, että tuo ei varmaan ihan hirveän huonossa kunnossa voi olla. Ja otin sen sieltä sitten, ajattelin, että tässä on pieni projekti. Ja tuo ongelma on siinä, että se ei käy. Ja sitten kun nykäset, niin pikkusen hörähtää ja sitten se sammuu. Ja sitten kun nyt, niin se työntää bensaa tuolta käsille. Valuu tuolta bensa koko ajan, tulee niinku kaasari puskee sitä tänne päin, että sitä tulee ihan reilusti. Ja sitten tuossa vähän puuttuu osia, niin katsotaan, että saataisiko tämmönen kaatopaikalöytö toimimaan. Että meillä tuossa rakennuksen kanssakin niin monta kohtaa, että tarvitsisi vähän sahaa ja tää olisi oikein näppärä siihen hommaan, niin lähdetään vähän tutkimaan tätä sahaa. Otetaan tuossa ensimmäisenä niin tuo suodatin ja mulla on vähän fairivettä tossa noin, niin tiskataan se täällä. Tuonne pienet putsailut. Kävin nää paineilmalla kaikki nuo kolot läpi, mihin on vuosien aikana kertynyt purua ja öljyä, niin kivempi huoltaa tää, kun ei oo sitten kaikki paikat koko ajan teräketju öljyssä. Laitetaan uusi bensaputki sinne. Tää kyllä vaikutti nyt, että ei tää välttämättä vuoda tää vanha, mutta hyvä se on vaihtaa ja laitetaan samalla uusi suodatin siihen kanssa.
No niin, bensaletku sai uitettua sinne paikalleen ja minä tuossa aikaisemmin jo tän kaasarin niin aukasin. Mä ajattelin, että vaihan sinne ton kalvon ja noin, mutta se oli ihan ehjä kalvo. Mä tiedä, olisiko se jossain vaiheessa vaihdettu ja muutenkin niin puhas, että siellä ei ollut mitään vanhaa hyytilöitynyttä bensaa sisällä, että ihan puhas kaasari, että siinä puolessa ei ainakaan mitään vikaa, mutta on bensaputke laittamisen takia, niin piti napata uudestaan vaan irti se tosta, niin laitellaan tää nyt taas uudestaan takaisin paikalleen tonne. Tuossa noin tilaili ihan stiili alkuperäiset, niin tuossa on tuo ilmaventtiili tuohon bensatankkiin. Tuohon kohtaan se puuttu, niin korvausilmaventtiili. En tiedä vaikuttaako se miten tuohon bensasaantiin. Sitten pakoputkesta puuttuu tuo kansi, niin tuossa on uusi kansi sit siihen. Urheilukoskimies Lappeenrannassa stiiliedustaja. Sieltä tilailin nämä osat tähän näin. Sitten tuli tosissaan se bensaputki ja siellä jossakin on uusi bensasuodatin kanssa. Tää on kyllä aika hassu. En tiedä miten minkälainen tää on niinku sisältä, mutta tuolta se vetää ilmeisesti ilman sitten. Joo. No, se ei mitenkään naksaa siihen paikalleen, mutta kai se siinä kestää. Tai sen takia se tietysti on hävinnyt siitä. Ruoahan sinne ei tietenkään tullut mukaan, niin katsotaan, josko tosta sattuisi löytymään sopivat ruuit vielä tohon noin. Päästään testaamaan, miten tällainen toisen hylkäämä saha, niin saako siitä vielä kalua. Se on ihan hyvä tällaisissa niinku vanhoissakin niin merkkivehkeissä, niin jos tarvii varaosia, niin useimmiten sitten saa. Tai kun tarvii varaosia, niin tästä sahasta niitä oli vaan ilmeisesti otettu. En tiedä, mikäli historia. Laitetaan nyt uudet bensat tonne. Siinä on tommoista raikasta 98 ja sitten vähän 2 tahtia öljyä seassa. Ei oo pienkonebensa. Jotkut viisasteli, että joku toinen pienkonebensa on parempaa kuin toinen. Mä ajattelin, että laitetaan 98, niin se on ainakin bensa. Tässä on 0,5 litran tankki näköjään tässä sahassa. Säädetään nuo seokset, niin näissä on sellainen, että vetää ruuin kiinni ja sitten kierros auki, niin se on siinä.
Tää pikkusen vajaa. Noin, nyt pitäisi olla seokset kohdallaan siellä. No niin, tossa sahassa, niin siellä on, siinä on niinku virta tai sammutin pois päältä. Sitten ryyppy kaasu kanssa menee ja sitten on puolikaasu siellä. Katsotaanhan mitä tästä kaatopaikkasahasta nyt sitten tuli, että miten tää toimiiko vai toimiiko. Hyvä saha. Älkää nyt hyvät ihmiset heitelkö kaatopaikalle näitä, kun tääkin näyttää siltä, että sille on hirveän paljon töitä vielä keritty tekemään, niin siinä on pitkäksi aikaa vielä minulle moottorisaha. Mut kiitos vaan sille, joka olit laittanut sen sinne, niin kyllä tolle käyttöä löytyy. Seuraavaksi vaikka tori.fi ja annetaan, niin pikkuvikainen saha, niin ei tarvii sitten kiipeillä sieltä jätelavalta. Mut kiitos kun katsoit videon ja pistä kanavan tilaukseen. Nähdään taas seuraavilla videoilla. Morjes!